liittyy klassikkisarjaan numerolla 996 Mika Polvinen. Katsotaan mikä Mikan tilanne oli. Ei paha, kolmanneksi nopein aika Mikalla ykköskierroksen jälkeen. Se ei ole pahasti, se on vain 10 sekuntia, reilu 10 sekuntia kärjestä. Mika pikkusen kaasua ja ei mitään pusuja penkkoihin, niin hyvä tulee. Näin on selätetty jälleen yksi luokka, eli meillä on klassikit käyty läpi ja sen jälkeen mennään klassikkeiden jälkeen mennään tietysti harrastepuolelle. Harrastepuolelle ja tuossa ekakierroksen aikana en ollut ihan varma kaikista numeroista, eikä tuossa välijaoillakaan sitä saanut selvä. Katsotaan minkä numeroisia koneita sieltä on lähdössä. Siihen tarjoutuu nyt ensimmäinen 805. Eli Jari Granqvist. Taipaleelle lähtö on 14.09. Jarin lähtöaika 14.09. Eli Jari Granqvist. Tässä jos lähtöjärjestystä lukee, niin siinä on ykkönen Jari Granqvist, kun muissa junioreissa ei ollut. Legendoissa tämän päivän nopein Harri Hynynen lähtöaika 11.15.07. Päästiin tuonne harrastepuolelle ja siellä pitäisi olla 377, eli Joni Peltola. Kaksi hyvä. Perhana kun ei mennyt saa selvä. Neljännen päässä Veli-Matti Matikainen, yleensä moottorikelkkailija. Lyks ja mitä karkas kelkka, mitä tapaa? No se pysähtyy kun turvakitken päällä, se ei mitään. Ei mitään hätää, nähtävästi ei. Kelkka nyt pitää olla varovainen, 9.3. Onko Joke kaikki ok? Hyvä. Yritetty siellä pahaa. 9.40 maaliin. Aina kannattaa olla turva. 710 Taipaleella Arto Mäkäräinen. Yleensä moottorikelkkailijan maaliin. Tultiin viimehästi ottamassa näin. 328 ja sitten Jari Oulainen. Seuraavana lähtee harrasteluokasta Marko Korhonen. Mitä järjestyssä näitä toisen